Joo, tässä taas. Pohjois-Korea. Se on mielenkiintoinen maa. Kuin vankileiri ja kultti oikeasti. Tässä on nyt mielenkiintoinen väite, jonka Pohjois-Korean uutiskanava on tehnyt, että tämä Kim Jong-unin isä on kuulemma keksinyt puriton. Eli tämä kuuluisa herkku, joka yleensä alkuperäismaana pidetään Meksikoa sinänsä. Eli tämähän on aika hauska näkemys sinänsä asiasta. Onko tämä kulttuurista omimista sinänsä, että onko tästä ihmiset suuttunut, että hei, tällainen väite on karmeita kulttuurista omimista ja muita, ja tästä pitäisi saada vastuuseen joku. Joo, tuskinpa. Niin, tämä huvittaa hetken aikaa, niin kuin sinänsä muakin huvittaa, joo, tällainen väite. Mutta sitten kun sitä tarkemmin alkaa miettiä, Pohjois-Koreassa maan lehdistö ja muut vastaavat tahot tekee tällaisen uutisen. Toisaalta en mä tiedä, onko Pohjois-Koreassa ihmisillä edes konseptia sinänsä, että mikä burrito on sinänsä, että kun kansalaisilla ei ole varaa ostaa ulkomaista ruokaa tai edes ruokaa yleensä, siellä pelätään isompaa nälänhätää, kun ne raaka-aineista burrito koostuu maito, juusto ja mausteet. No, niitä ei taida olla hirmuisesti saatavilla Pohjois-Koreassa. Mutta tämä on tietynlainen hyvä osoitus, millä tavalla Pohjois-Korean hallinto toimii. Se voi sanoa näin järjettömiä asioita. Kansa ei tiedä paremmasta. Siellä ei vertailukohteita yksinkertaisesti. Siellä maassa kaikki pidetään pimennossa. Ainoa tieto, jota saat, on niin kuin valtion virallisilta tahoilta. Ja jokainen Pohjois-Koreassa on velvollinen levittämään sitä just sitä valtion tietoa sinänsä. Jos sä levität jotain muuta, niin sulle käy huonosti. Jos mä puhun siitä, miten se eteläkorealainen sarja Squid Game, sellainen karusarja, niin sitä katsomalla Pohjois-Koreassa voi joutua vankileirille tai teloitetuksi. Se, että sä katsot jotain ulkomaalaista sarjaa, joka voi antaa jotain niin kuin viihdekäytössä, mutta se voi antaa jotain liikaa tietoa tai vertailukohteita jostain asiasta. Ja se halutaan estää Pohjois-Koreassa viimeiseen asti. Niin kuin sanoit, telotuksilla ja vankileirillä. Eli tämä on jotain, jota on vaikea ymmärtää. Niin kuin täällä länsimaissa, no en tiedä ymmärtääkö Aasiassakaan sinänsä. Mutta Pohjois-Korean valtiolle, sille hallinnolle, eliitille, tämä on elintärkeää. Kansa ei saa mitään tietää ylimääräistä. Ei mitään, ettei sille tule vertailukohteita. Pelkästään sinne Squid Gameissa näkyy, että hei, siellä on autoja, ihmiset on köyhiä, mutta ne pystyy syömään niiden ruokaa ynnä muuta tarjolla. Lääkehoitoja ja niin päin pois. Nämä asiat voidaan päätellä jopa siitä karmeasta pelistä, draamasarjasta, jossa on vähän dystopinen tunnelma. Tietyllä tavalla ja karu. Ja tämä on oikein Pohjois-Korean todellisuus. Ne keksii niin kuin tällaisia hienoja keksintöjä, joita niiden johtajat on tehty. Että ne olisivat tällaisia suuria näkemyksiä ajanut eteenpäin. Ja kansalla ei ole vertailukohdetta. Ainahan johtajia on ihailtu ja pyritään, mutta Pohjois-Koreassa se on kultin asemassa. Se niiden johto. Ja sitä on vaikea ymmärtää täällä niin kuin tavallisen ihmisen, ainakin länsimaissa ja niin kuin sanoin, niin kuin Aasiassakin. Eli se on kulttisen maa, ja sillä tavalla se pysyy vallassa. Sekä uhkaamalla ydinaseella, jos joku yrittää puuttua sinne millään tavalla. Ja se pystyy pitämään, miten näyttää, se kansansa aisoissa. Niin kauan kuin mitään tietoa ei anneta. Ja mitään tapahtumia ei tehdä. Niin kuin sanoin, julkisia tapahtumia ja muita on ehkä alettu karsia. Koska ei tarvita isossa väkijoukossa kuin yksi puuaaja, joka on särkee sen lumouksen johdon taholta, niin kuin Ceausescu'lle kävi. Yksi ihminen, joka oikeassa paikassa, oikeaan aikaan, tekee jotain, joka murtaa sen lumouksen. Mutta Pohjois-Koreassa, no, sitä päivää ei taida ihan heti tulla. Toivoisin, että tulee. Mutta kunnes se tulee, tällaiset Pohjois-Korean valtion ja eliitin ja näkemykset ja julistukset, no, se voi tehdä niitä. Kukaan ei siinä maassa pysty kiistämään sitä, mitä ne sanoo. Tässä kaikki.
Jatkoi.